tehnyt. Tuohon vesi ja tuohon vaikka. Mä oon tehnyt tällaisen talon tänään, tällä kertaa. Tuollaisen jättitalon. Hienon talon tällaisen ja täällä on nyt sitten nukkun paikat, jos mennään nukkumaan joskus ja haluan mennä katolle. Ja tulkaa ihmis pelaamaan munkaan. Ja kaikki, että jos Mikko katsoo tän, niin tuu vaan tänne. Mä voin näyttää sulle tämä pia silleen, että tätä mä haluan poistaa muuten. Koska tää meni niin kauan aikaa. Ja sitten mä tein tän. Tääkin vielä piti tehdä. Ja silleen. Niin mä en haluaisi niinku tätä poistaa. Mut jos pitää, niin mä voin kyllä poistaa, jos mä haluan. Mut en mä usko, että mun pitää poistaa, koska mä en halua. Ajattelin. Niin, no saatiin. Mitä? What's happened? Niin, ja tällaista let's playtä vaan tekemään luolalla. Näin paremmin täällä. Tänään slim. Kanan. Ja vaikka duunaa. Mikko! Topit. Limaa. Ne pois helkkariin. Ja saveen. Mä tarvitsen jäätä. Sitä kyllä. Ja teen tähän. Tänne asti. Tänä hieno vesijuttu tähän näin. Tästä tulee jäätä sitten, eli jäästä tulee vettä, niin kuin ehkä jotkut tiedätte. Ne, jotka ei tiedä, niin tulee vettä näistä jäistä, kun ne sulaa. Niin. Sitten kun tää sulaa, tästä tulee ihanaa vettä. Ja silleen. Mutta ei muuta. Moikkelis moi.